No moi vaan. Tässä se on taas tullut IT-työläisellä yksi työviikko täyteen. Sehän vaatisi pientä nollausta. Monet nollaa lähtemällä lenkille, salille tai sitten kuka nyt milläkin tavalla nollailee, että saa työt pois mielestä. Mulla se on tää rumpujen soitto, että sillä saa purettua ne työviikon aikana tulleet painet ja aloitettua viikonlopun sitten mukavasti. Niin kokeillaan taas. Paljon parempi tsemppi.